Lyhyt tämmönen voittohaastattelu, että saako sä jotain kiksejä siitä, että jos joten Contras jättää semmoisen vähän vaikeamman ysi? No siitä voi saada ehkä sellaiset pienet lisähöysleet siihen, niin, mutta joo, täytyy ottaa kaikki tästä irti, kun on vähän tällaista huonompaa peliä pelannut tänään, niin pistetään kunnon grinderiin, niin katsotaan mitä tää lähtee. Onneksi huomenna on päivä uusi. Kutsemiin seuraava. No niin, thanks.